Mä voin pressuroida näitä ihan vaan sen takia, että ne haluaa pelaa safe lanea. Mm. Mä tiedän, että mä en voita näitä pressureissa, mutta... Me ollaan kaksi leveä. Niin. Mä tiedän, että mä en voita näitä pressureissa, mutta kun nää haluaa pelaa safe lanea, niin on helppo pressureissa GG. Oho, hyvä pois. Tää on ihan vammainen tää Kaisa. Se on lajoulti eikä ignite. Pusketaanpa tää, niin voidaan tulla takaa kattohan meikin. Saattaa ihan hyvin mennä backiinkin, se vaan lähti pois niinku alaspäin. Ei, se... on siellä. Rootti seksiä vittu. Mäkin on lapsetään, me tullaan täältä. Me tullaan. Jeji, me tullaan Joe päälle. Joo, me ollaan tulossa. Ei se pääse pois. Nice. Jeji. Voitaisi tuo Dragon. Jop. Oh. Nice. Me voidaan, jos sä saat knokin Kaisaan, me saadaan tää aika jetsti tapettu. Ryndalla vielä ulti. Mulla on jo ulti. Mä flashaan päälle hetken päästä. Okei, okay, mä koitan. Okei, okay, se flashas pois. No mä en missaa kaikki. Mulla olisi nyt ulti ja TP, jos peräännytte, meillä on chance tehdä jotain hullua tuosta vähän. Ei kannata ulta liikaa pitkään. Oota, katsotaan mitä ne. Ulta. Okei. Okay. Okei, joo, sen pois. Pois. Satsa se, hyvä. Hyvä, nice, TP pois. Tää muuten, no okei. Okay. Ei, midit löi sinne. Mennään pois. Mä käyn droppaamassa freeze. GG. No, nice, eli GG. Jättä, Hersel on heraldi vielä. No niin, mä en saanut sitä, kun tuo sprinta tuli tosiaan. No. Jaha. Okei, okay, nice. Okei, kahden ralti äkkiä. Mä koitan mennä. Se katoo se niin pian varma. Mitä riittää? Mä sain sen. Okei, jip. Voitais sitten pistää pottiin kollapsit ja heraldi tänne. Mäpäs heitä vaan heraldin maa. Joo. Me daivataanhan nää. Kaata loi ype. Varokaa Trynda missaa tosi. Eiköhän se on täällä. Okei, mä menen päälle. Soul Blast tänne, mutta... Jee jee. Hyvää pojat. Ciao. Varoikaa se Joe kusee teidän päälle. Mulla ois kuu ja ulti. Sarmato, joo, ulta vaan, ois päästä rangelle. Jee jee. Turretti. No joo, se oli hyvä. Jee jee. Saatiin tavalla. Hyvä. Kolme saatiin torni. Saadaan ennen kuin pleitit menee. Reikki tulee. Joo, otetaan vaan reikki samantien. Otetaan tää vaan. Joo. Sit resetata. Joo, nopeasti pois mä. Trynda missä? Sillä on TP todennäköisesti. Trynda paljon tannettu. Se missaa, että se saattaa tulla vasta. Jaha. Tapetaas tää. Te ootte ok. Joo, on se ultas. No hyvä ulti, Marko, hyvä ulti. Mennään. Hyvä. Evellä jo ulti. Jeji. Jeji. Vitu hyvin pelat. Oi, vitu hyvin. Oi, nice. VP. Sitten lähtee turretti. Se on meidän mid. Tuo on meidän midlainen. Oi, ja Marko. Diamondia hakkaa vaan täällä. Niin. Ei mitään ole. Niistä Diamond Slayer. Trynda tulossa, mulla on ulti valamin. Oi, vitu hyvä. Ei muu tule. Lähtään pois, ei grillata, ei grillata. Pitäis seuraavaks mennä toppi. Mä saan kleptosta vaan rahaa koko ajan. Joo, nyt lähtee torni. Jep, Eve koko ajan vaan on flankissa ja mitään muua. No nyt voidaan sieltä, Joo, no, mennään pois vaan. Mennään treikki seuraavaks. Joo. Ei, oottakaa, tästä saattaa ehkä tulla vielä pikkipaikka mahdollisesti, jos joku tulee tosta. Joo. Ei, mä sanon, että ei riskerätä. Joo, mennään treikillä seuraavaks vaan. Saataanko meidän visioni tähän? Mulla on jo varten. Jaha, missä? Missä on Eve? Täällä. Okei, okay, mä oon vähän split. Okei, okay, joo, Joe cheeta vaan. Helvetin hyvä. Ilmaise oi, nice. Ilmaise pois, nyt otetaan tai... Trynda vaan jostain syystä kuoli. No se ajattelee, ettei se kumminkaan selviä tuosta. Siellä okay, tuli Eveltä hullut pelit, tapetas. Mä saan sen kiinnostaa. Marko, mun mielestä pini mulle. Vittu. Mä ultaasin. Ja mä en osu. Okei, okay, nice.
Okei, okei. Torni pois. Baroni, baronille tämän jälkeen. Baronille tämän jälkeen. Suoraan baronille, Eve on kuollut. Joo, let's go. Mulla ei oo wardeja edelleen, enkä mä näkään backissa. Ei saa ottaa. Tän jälkeen reset. Jep. Ei ruveta gridaa enää yhtä. Ei. Jos Chouchou tulee tänne, niin sitten meillä on... Joo, tää on meidän Antilla vaan smite käsipelaa. No joo, mutta Chouchoulla on tonni smite. No se on kyllä totta. Tapetaan Chouchou! Hyvä. Pitäis sulla meijä. Keiji. No pois vaan. Vaikka valtaan tornia. Ei ne voi oikein kontestaa näitä baronmeijä. Joo, ei voikaan. Ei. Kaikki, ne kertaa täältä näin. Paljon porukalla rahaa. Mulla ei hirveesti. Mulla ei kauheesti. Ei meidän tarvi resettaa vielä. Pitäis pikki jos saatais. Nää toki pelaa safeista. Joo, tässä kohtaa on tavan siekeet. Mä pokeen kuulla ihan vituusti. Tässä kohtaa on tavan siekeemistä. Varovaisesti vaan. Torni vaan tsipataan. Miks me saadaan tää turrettina helposti? Mä en tiedä, no vaan noite mitään. No, nyt vaan otetaan inhiä, jos ne fightaa, niin me fightataan. Jos sä tän jälkeen mennä midiin, ottaa inhiä. No nyt tätä pahalta. Mä en pääse pois. Mä haluakka pois. Jai, se lappi! Keke. Se oli Keke. Se olikin Antti. Jaa, se on Antti! Hullut pelit. Mä olin ihan kuolemassa, sitten rampi ultas, mutta mä näin, että karma pääsi tässähän pois. Mä ajattelin, että mä oon pläsi cooldownilla. Mä otin karmaa ulti ja lähdin lentähän sille. Näin! Hyvä poja, sillä lailla. Se on vittu hyvä peli. Enää 3 peliä, niin me voitetaan klassi. Ottaa damagea. Ei me saada level 2. Niin, Vegrella ei oo häkki. Okei. Vittu. Ei mun pitää flashaa, koska mä vaan kuolen pian. Veikari meni ihan vituun loviks. Joo. Ei nyt missään mun tosiaan se. Reikille. Joo, ne meni reikille. Tarvitaan apua. Mulla ei mulle varre. Ei oo mullakaan. Jaha. Joo, ekkukin on siellä. Joo, täällä on kaikki. Okei, täällä on myyntipaikkoja, Marko, meillä on yhtä paljon. Niin on, tukava. Okei, sekin flashas. Kaikki flashas. Hyvä, toisaan taas. Flashas, osa tää. Joo, pressurataan tää ainakin. Tää varo ekko, se on aina healthy niistä. Mundo poppa sultis. Ei vittu. Vähän on pahaa tää tilanne. Pois. Joo, mä en pääse pois täältä. Ketä päättiin on? Taas se menee aika pitkälti niillä. Joo. Jep, siinä ois paikka. Paitsi Keini tulee, joo. Mä tiesin, että se on tulossa. Okei, se ei mennyt turretin alle. Mä tuun. Joo, ei mitään hätää. Siinä on aika vittu kaikki niin lovaja, että huhhuh. Onks sulla ulti on? Hyvä, että niitä on veikarin. Kei, saadaanko mä enemmän, mulla on flashi. Ei. No, sä voit koittaa veikaria. Nice, Kei. TP. Joo, tapetaan se. Ekko missä, mulla onkin jo TP. Se on aika vitun tankki. Miten se flashas? Se on hyvä. Joo, Ekko tulee, kantaa varaa. Pusketa. Ekko midis, okei, pusketa vaan. Ei! Nice, Keiji. Hyvä. Niitten aina tulee botti takas. Joo, kantaa lähteä pois vaan. Tässä kohtaa. Ollaan saatu hyvin, lähetään pois. Ei, oottakaa, me voidaan pikata Kaisaa etuplavelle. Mulla on flashi. 6, 3. Veikari pelee. Siinä. Tehtyä sitten, että... Ei, mulla olis tunnissa. Keiji. Nice. Vittu, mä sain 3 tappoa tosta, nice. Eikö lähtenyt bottiin päin kävelemään? No niin, okei, nyt on varmaan hyvä aika. Joo, nyt päkätään. Joo, helvetin hyvä call. Lähetään pois. Mä haluan kontestaa tätä control bar, niin täältä. Ei, Keini tule.
Ekko lähti vähän sinne päin. Oh, melkein osuin tohon hankkiin. Okei. Okei, hyvä, hyvä, kei. Vitu hyvin käännetty. Miten? Ei vittu, mä en saanut sitä. Hyvä, hyvä, kei. Tosi hyvä. Mun domissaan se on saatu... Mä missasin mun ulti. Mä oisin saanut legit popofattua tossa, jos mä ois missannut mun ultia. Veikarilla ei oo ultia, se ultas mun heti fightin alueella. Kai sulla ei oo ultia. Marokkana voi erittää teidät ihan vitu helposti sieltä erille. Okei, nyt vittu mä kusin. Ei vittu, mä tankkasin se knoki. Joo, ei nyt metrovatti. Okei, nice, Mika. Nice, okay. Vittu, mikä teennäpyytys kuulosti. Nyt pitäis saada opeet tästä. Väsäs pois, Keini. Miten? Joku jää kovinni koko ajan. Joo, tuo on tuo veikari ihan järkyttävä. Miten vittu? Voi vittu, mä kvelin siihen. Mä näen free real estate. Nice. Ei, mä kyllä kuolen tosta. Joo, mä kyllä kuolen siitä, että mä tapoin sen. Saadaan me tää. On toppat sen. Okei, jip. Jos te saatte sen, niin se oli ihan erittäin vörtti. Älä nyt antin... Ei, mä saatana. Marko vie. Tää. Kaisi. Näis hyvä, Mika. Saadaanko me tämä tästä? Oteta. Lähetään pois vasta. Mä en usko kakkoseulta. En mä just planitkään vielä enempää, että... Mulla on sieltä. Se mundo varmaan takaapäin. Ja jip. Ei varokaa mundo, tulee sinne varmaan. Mä tuun. Tappo... No, okei. Antti, pois. Ei saakeli. Sä laitte kontrolli johonkin toiseen paikkaan. Mundo siirtyy botlane. Et sä pääsi korku. Ei mä pääse pois. No. Niin, tuon. Koittaa mulla, ekkoa tappua. Mulla taas kädet täynnä tän mundokasta on ihan niinku ansa saatana mulle. Meidän pitäis kyllä punishaa joku näitten spittusseri tai sitten vaan fightaa midissä tai jotain. Tää mundo puskee ihan jatkuvasti ja mä en pääse auttaa. Tää on taas sama tilanne kuin äsken. Tää ei niinku luovutakaan ennen kuin joku tulee sen häätämään pois täältä. Ei me voida mitään muuta kuin yrittää etsiä pitkiä, se on ainut. Mulla ei kyllä anna yhtään mihinkä. No tää on kyllä surullista, jos tää lähtee. Mulla on pelipaikka. Siinä on flash as. Okei, nice. Mä osuin vahingossa tohon Keini. Mä tuplave. Vittu. Niin se! Aa, oh, vittu mä! Ekko ottaa tuolla turrettia, voi vittu nää. Toi Kaisa. Mä oon vitun lovi. Otetaanko me voidaan 5v3 force fight. Ei perkele. Kaikki leinit siellä samalla. Voi vittu. Vittu, kun nää splittaa ihan jatkuvasti ja me ei saada niinku estettyä niitä splittejä. Tuo mundo on ollut koko tämän ajan tuolla botissa. Niillä on vaan tosi helppo tapa ottaa pikkejä. Eli joku jää koko ajan johonkin. Jos me päästään mähisemään niin oikeasti kunnolla, niin kyllä meillä on hyvät chanssit, mutta se on se, kun me ei päästä tappelaan, niin se on kaikista vaarallisinta. Ei. No Kaisa vonsottas mut. Se on se Kaisa, joka tappaa kaikki. Jaa vittu, sillä on joku. Niillä split-pussailla olisi pitänyt tehdä jotain. Se on tosi vaikea, se on vaan tosi vaikea tehdä niille mitään, kun se tuottaa midistä paskaa. On niin, kun niillä on kolme midistä. Mutta kun meillä oli ihan pituilleen jaettuna kaikki, Ekko oli yksin topisa ilman, että kukaan puolustaa.